Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä lähden mun isken kanssa kalastamaan veneelle. Toivottavasti tulee jotain saalista. Täältä on aina tullut, kun me ollaan käyty. Miettikää sitä. Nyt päästiin tänne veneelle. Ja nyt me uistellaan ja tuolla etsin kaikulaa tai missä näkyy pari kalaa. Toivotaan, että ne tulee. Ja mulla on täällä uistelussa nyt karikko. Ja uistellaan tätä syvenneen reunaa pitkin tonne saarelle asti. Ja tuolta saarelta on saanut niinku kuhan ja hauen jigillä. Sitten tuolla rannassa niin mä heitin pari heittoa tällaisella sammakolla. Niin siinä molskahti pari haukea. Ja sitten yksi hauki oli jo hetken aikaa kiinni. Mutta en oo ihan varma. Mutta tää on tullut jostain hauesta tämmönen jälki. Toivottavasti tuolta sitten tulee kaloja. Sieltä on aina tullut tuolta saaren reunasta. Nyt tultiin tähän saaren reunalle. Tossa yritti äsken varmasti kala. Mulla on taas. Mä voin näyttää, että nyt mikä tässä on. Oho. Nyt ei ollut ainakaan kala. Tämmönen limanuljaska tuli täältä. Mutta mulla on nyt tällainen ahvenen näköinen. Ja täällä on tullut täältä saaren reunasta aina kalaa. Suunnilleen tuolta. Mä heitän nyt tonne. Kohta tulee muuten kala. Tästä on aina ekalla heitolla tullut. Tuolla on vähän tollasta kasvua. Oho, tässä on heiniä. Mennäänkö vähän tonne päin? Tää on yleensä se kohta, josta tulee tonne kun heittää, niin sieltä se yleensä nappaa. Aika lailla tästä. Ollaanpahan me kalastettu täällä nyt kaikki kalat tästä kohti, kun ei ekalla tullut. Kyllä siellä kalaa on. Mm.
tämä yhteen taas kääntyy. Tässä voisi olla aika hyvä matoonkin paikka. Tässä on kyllä paljon heiniä. Ja mutava köntti. Olisikohan... Tässä näkee, on paljon heiniä. Ei, ei ole. Nyt tässä on varmaan heiniä. Palataan asiaan silloin, kun tulee tilanteita. Ai sulla otti kala. Oi, toi on iso. Ohven. Ahven. On iso. Yes. Ahven. Huomaatko mihin oot? Karikko. No tossa on selvä sitten, että iskee tohon niin jäädään sitten matoonkin. Iskä sai karikolla, nappas tämmönen reilu 25 senttinen ahve. Tää saattaa olla mun. Nyt on iso. En kyllä tiedä mikä kalla tää. Oi! Tää laittaa muuten vasta. On muuten iso.
Mikä tää on? Hauki vai? Varmaan iso. Käännä kameraa, käännä kameraa. Nyt on. Herra Jumala. Karikko. Vittu, että on hyvä koko. Hyvä. Semmonen vonkka. Se on muuten irti siitä. Venäjä. Tässä. Ja kyllä se yrittää. Oot sinä. Tässä Ne. kiduksien alla se. Venäjä. Nopea vielä yritän. Joo. Tämmönen vonka. On sillä isot hampaatkin. On tää ehkä 60 senttiä. Möykky. En tiedä, mutta tälleen tää nykii. Mulla on kans. Häh? Ai pohjas. Onko? Mulla on vissiin kala. Ai kala. Ai häh? No. Ai sulla on kala. Kuvaaks tää? Kuvaaks se? Karku vissiin. Eikä. Vedetäänkö me tosta uusiksi? Pääskö oikeesti karkuun? No joo. Ei vitsit. Miten veikkaat mikä kala se oli? Eikö ne ahventa? Vedetäänkö me tästä uusiksi? Tässä on Hei, tehdään silleen, että kelappas ylös. Miksi? Tehdään täyskäännös. Joo. Kyllä täällä kaloja näkyy. Eli mennäänkö me tuolta vai? Mennään tästä näin ja kerrotaan tosta ja mennään tonne. Joo. Eikö Koko näytä ajan. tälleen, Nyt on kalaa, juman kautta. näytä tälleen minkä kokoinen se aha... Ei vaan... Näytä se ahven. Pystyykö se?
nää pikkukala vai iso kala? Ihan tuossa. Nyt mä tohon kiinni. Ai niin, tälleen salamalla kuvat. Koska mun sittenkin pitänyt ottaa ne aurinkolasit. Toi hauki on kyllä semi-iso. Hyvä ruokakalaks, mutta ei ole hyvä kala. Täällä sataa pikkasen. Ei ole oikein kivaa, mutta kun kaikki on aivan märkiä. Ja sitten kun nää pitäisi saada vielä jotenkin autoon. Ja sitten tää pötkölö on toi aika painava. Toivotaan, että tulee kalaa. Nyt tuistellaan tonne venepaikalle asti ja kaikuluotaimessa näkyy koko ajan, että kala siellä on. Siis tuolta saaresta asti on koko ajan vinkunut toi kaikuluotain. Ja ei oo vielä tärppinyt. Kiitos kun katsoit videon. Ja se olisi moro. Mutta tähän videon loppuun tulee vielä pari klippiä siitä, kun mä ja mun iskä saatiin reilu 2,5 kilon kuha. Mitä helvet, iskä sai niinku tällaisen kuhan. Juu. Tuolta tuli tällaisella karikolla. Mitä? Tuo niinku... Mitä vii? Toi on ihan iso. Toi on varmaan yli 3 kiloinen niinku. Toi on 63 senttinen ainakin. Karikolla tuli iskälle. Mä oon nyt ihan lipitimärkä.